No niin, mörjestä vaan hyvä YouTube ja tervetuloa vähän niinkun erilaisemman videon pariin. Mä en tiedä, onko mä itseasiassa tehnyt tällaisia videot koskaan aikaisemmin, että pelimatsku vaan pyörii tossa taustalla ja sitten tässä on niinku tätä mun höpötystä niinkun päällä. Et tota niinku, no, sellaista pelimatskua, mä en tiedä mitä mä tähän taustalle laitan, mutta kaipa jotain pubkia on ja niin päin pois. Ja varmaan niinku otsikosta huomasitte aiheen, elikkä semmonen aihe kuin yksipuolinen ystävyys. Ja tota, no mitä tää sitten lähtis pukeen, niinku, mitä se niinku sitten lähinnä on ja tarkoittaa? No, lähinnä sitä, että jos on vaikka jotain vanhoja frendejä, oltaan niinku vaikka pidemmältä ajalta, tyyli vaikka tarha kautta kouluajoilta, te ootte esimerkiksi ollut vaikka sillain niinku siitä asti ihan vitun pitkään niinku hyviä ystäviä, ootte ollut tekemisissä, ootte ollut ja tehnyt niin sisällä, ulkona, pelien parissa ja niin päin pois. Mut sitten vaan niinku periaatteessa niinku se toinen unohtuu ja sit se on se niinku yksipuolinen ystävä on se, joka ajattelee vaan niinku sitä toista frendiä, mistä ei oo kuulunut mitään. Ja sit on niinku se, joka on niinku ainoa tyyppi, joka niinku sitten laittaa viestiä sille toiselle. Ja no, puhutaan vaan niinku omasta henkilökohtaisesta kokemuksesta ja tilanteesta ja näkemyksestä tällä hetkellä. Tässä niinku elämän aikana on kyllä niinku tullut ja mennyt frendejä. Kyllä mä niinku ymmärrän sitten, että on sellaisiakin kavereita, niinku, mihin sitten niinku ei välttämättä vanhemmalla iällä halua olla sillain yhteydessä. Ja se on ollut koulussa sillain ihan semi-ok ja tällainen näin, mutta sitten niillä on vähän niinku riistäytynyt elämä käsistä, että ne on tyyli jotain narkkareita ja rikollisia tai tällaista näin. Mäkä siihen niinku mukaan lähtis, mutta jos puhutaan niinku ihan tälleen niinku perustyypeistä, että no, ollut hyviä frendejä niin kuin alusta asti ja sitten niin kuin tyyliin molemmat käy vaan töissä ja on se oma henkilökohtainen elämä sitten siihen päälle, niin oma näkemys on sillä niin kuin vanhoista kavereista, että tota, en siis puhu kaikista. Mä en nyt todellakaan painata sitä, että mun kaikki kaverit on samanlaisia. Mutta esimerkiksi tosiaan niin kuin nämä ihan vanhimmat kaverit, nämä niin kuin pitkäkestoisimmat tähän nykyhetkeen on vähän niin kuin sillain, että se on niin kuin aika lailla meikäläinen, joka on niin kuin ottaa heihin yhteyttä edelleen, koska mä haluan niin kuin itse ylläpitää niin kuin noita hyviä vanhoja kaverisuhteita. Siis ihan niin paljon hyviä tyyppejä, niin kuin siis sillain niin kuin, että onks mä nyt sellainen niin kuin roikkuja persoonasta, että en mä niin kuin sillain niin kuin haluais päästää irti, koska ne on niin kuin niin hyviä tyyppejä tällä ja niitä kanssa tykännyt tehdä kaikkea niin kuin mitä tahansa. Ylipäänsä siis pelata, hengata, olla ja mennä ja tulla ja tälläin näin. Et tota niin kuin mä en nyt tässä nyt rupea sen paremmin nimitteleen ketään näitä, ketkä nämä kyseiset henkilöt nyt mahdollisesti on, ja enkä mä nyt varmaan jaksakaan, koska on niitäkin jonkin verran, mutta tota niin kun mä veikkaan, että tunnistajat tunnistaa ja tietäjät tietää, että kelle osuu omalle kohdalle, ja niin kun tuohon nyt ranskalaisen viivoon, mitä mä oon itselleni merkannut tähän videoon, niin on just sillä tavalla, niin että se on niin kun minä, joka kyselee aina kuulumisia, ja tota niin kun ei sitten niin kun kaverit ollenkaan, että niin kun mä haluan vielä nyt kerran sanoa, että en panneta, että kaikki tekee tätä. Mutta tosi moni siis on semmosia, että, niinku, että se on niinku, eli edelleen meitsi, joka pistää viestiä vaan tyypeille. Että moro, mikä meno, mikä meininki. Sitten saattaa tulla vaan vitun tyhmää vastausta tai tosi lyhyttä ja niin päin pois. Ja viesteihin ei vastata eikä mitään muutakaan vastaavaa. Ja tota, sitten on myös se juttu, niinku, että kavereista ei koskaan niinku kuulu mitään, ellei mä itse tosiaan niinku kysy niiltä tai niinku jotain kuulumisia tai muuta vastaavaa. Tai sitten tää peruskortti, että ellei ne halua tai tarvi multa jotain, niin sit niistä kuuluu. Saattaa olla, että mä oon itse syyllistynyt samaan moiseen. Monikin saattaa olla siinä niinku jostain frendestä sillä, että no, toi, sä oot tehnyt sitä samaa, mitä sä nyt tässä manaat. Myönnän, niin on joskus tullut tehtyä, niin kuin varmaan kaikki on tehnyt, mutta sanotaan, että näissä niin kuin ns. Pitkäkestoisimmissa ja vahvimmissa niin kuin kaverisuhteissa, niin siis totta kai kaikki kaverisuhteet on vahvoja, mutta siis ymmärrätte varmaan nämä niin pitkäkestoisimmat, niin nykyään tällä näyttämällä se on tosiaan nyt sillä kantilla, että se on minä, joka kyselee kuulumisia näiltä tyypältä, ei koskaan kuulu yhtään vitun mitään. Paitsi niinku satunnaisesti. Sitten totta kai on niitä muitakin frendejä sitten taas, joka niinku kyselee ja tällainen. Ja tässä elämän aikana on tullut ja mennyt ystäviä ihan helvetisti.
Että tota, sillä viisiin, että esimerkiksi töissäkin mulla on ihan helvetysti hyviä frendejä tällainen ja ihmisiä, kenen kanssa tykkää jutella ja tehdä asioita ja tällainen, ei siinä mitään. Sieltäkin löytyy siis hyvää porukkaa, mutta niin kun, jos puhutaan näistä vanhoista ja tällä näköistä, niin kun haluaisi luopua ja jonka kanssa niin kun edelleen haluaisi tehdä asioita, pelata pelejä, tehdä videoita, mennä pihalle, käydä dokaan, mennä harrastaa jotain, niin kuin joskus aikoinaan. Se oli ihan vitun jees meininkiä. Silloin joskus, ja varmaan sen takia mä niinku vähän periaatteessa niinku roikun tässä hommassa, koska niinku mä en halua luopua siitä. Mä edelleen, mulla on semmonen niinku toive ja katse, niinku semmonen pieni pilke silmänkulmassa, että kyllä tää tästä. Mut edelleen se on tällä teessä jamassa kun nyt on, ja no. Toivottavasti ymmärrän. Mä toivottavasti tässä saan vähän selitettyä ja painostettua sitä, niin kun, että no, ketä tällaiset tyypit on. Tuohan niitä siellä, että se on vasta sillä tavalla, että tuntuu, että niin kun, friendit on unohtanut. Siis sillä tavalla niin jotenkin, että kun on ollut pitkään niin kun, ollut siinä, että ei olla oltu tekemisissä, niin se jotenkin periaatteessa niin kuin jää helpommin ja se lykkääntyy se keskustelun aloittaminen ja näkeminen ja kaikki muu vastaava tällainen näin, että jotain sellaista on ja sitten niin kuin just se, että pyritään välttelemään keskustelua ja niin kuin vastataan tosi nopeasti, lyhyesti, tällainen näin. Et mä ymmärrän, että välillä ihmisillä on kiire, mutta se on tekosyy, että se on aina kiire, koska ei kellään ole niin kova kiire elämässä, että ei kerkeä niinku jäädä vittu 5 minuutiksi juttelemaan tai keskustelemaan jostain asioista tai muuta vastaavaa, tai soittaa vaikka tai mitä tahansa vastaavaa, että niinku, se on jännä ja mä todellakin pidän niinku kiirettä tekosyynä. Ei kellään ole joka päivä 24 niin kova kiire, että ei kerkeä juttelee ja hössättää sitten sen enempää, että sillä viisiin. No. Jälleen kerran vittu painotan, että kaikki kaverin ei tee sitä, mutta yllättävän moni. Ja sit taas vähän tuoremmat friendit, niin juttelee tällä enää, mutta sitä rataa. Se olisi vaan niinku kiva tietää, että jos mäkin kyselen jengiä vaikka pelaan tai jotain muuta vastaavaa, että, niinku, että miten ne ajattelee päänsä sisällä, että kun mä niinku kyselen ja yritän olla jutulla, ja sit tulee vastataan niinku ns sillä niinku tosi tylysti, että se liittyy aiheeseen ja heitetään niinku lainausmerkiksi vitu hyvää läppää vaan niinku vastaukseksi takaisin, että no, mä kysyn, että no, tuukko pelaaja, tehdäänkö jotain tällä? No en mä voi, kun mun täytyy vittu pestä vessan lattia pumppukärryillä. Niin sitä, että siinä vähän niin kuin sivutetaan ja niin kuin vältellään sitä keskustelua ja tällainen, että sitä ei haluta ottaa ja tällainen, sitä ei haluta puhua. Niin se mua kiinnostaisi tietää, että mikä siinä on, että sitä halutaan niin kuin vältellä sitten sillai, että niin kuin sillä viisiin. En mä tiedä, että niin kuin lähinnä vaan kysymysmerkkinä se, että mihin se niinku pitkäaikainen ystävyys niinku sitten loppuviimein katosi. Et mitä siellä tapahtui ja miten se niinku NSS pääsi unohtumasta, niin se kiinnostaa sitten kovasti tietää, että niinku, what happened? Ja tota, niin, mitä siihen nyt sitten sanoo? Et tota, tää on kysymysmerkki, mihin mä en oo edelleenkään saanut vastausta kautta selkoa, koska niinku nää keskustelun laatu on vähän mitä on. En mä sano, että munkaan keskustelut ja asiat ja viestit on kaikkein niin kun järkevimpiä, fiksumpia, mihin pitäisi vastata. Mut mä sentään yritän ottaa yhteyttä, olla keskustelussa, luoda jotain puheenaihetta. Mä yritän niin kun kickstartata sen koko meiningin, joka lähtisi niin kun sitten taas pikkuhiljaa niin kun eteenpäin niin kun asioissa. Et mä sentään yritän aloittaa sen keskustelun ja olisi minkä sortin hössön juttua, että bla bla bla. Et silleen niinku tällainen nopeasti vielä videon loppuun, ne kaikki, jotka on jaksanut kuunnella, niin Mä en niinku pidä tätä niinku mitään sillä lailla, että yhyhyy, suru, sääli juttuna, vaan niinku ihan niinku ajatuksen tasoa mä veikkaan, että monillakin teistä on samanlaisia tilanteita ja juttuja, että mä haluaisin kuulla teiltä myös, että onko, kuinka monesta tuntuu tältä ja kuinka monella on samanlaisia tilanne ja muuta vastaavaa. Sitten ihan niinku muutama pro-tippi vaan niinku sillain, että monikin kaveri on sanonut, että sä oot tosi tärkeä kaveri mulle ja tällainen, ja sitten kun itsellä menee paskasti, kun joku on kysynyt kuulumisia, niin sitten sielläkään tyyliin vastattu mitään, tai niinku ollaan vähän niinku unohdettu, ja ei niinku yhteys on vaan niinku katkennut, tai sitten muuta vastaavaa, että se on tosi jännä. Et niinku tosiaan se, että kannattaa niinku
No, toivottavasti tämä ei hirveän tekopyhältä kuulosta, mutta esimerkiksi joku työkaverikin siellä varmaan niin kuin, no et säkään laita mulle ikinä viestiä tai soita ja bla bla bla, mutta me nähdään töissä joka vitun viikko, niin vitunko väliä. Niin sen verran, että, ja eritoten puhuttakoon näistä niin kuin näistä vanhoista frendeistä, niin soittakaa, viestitelkää keskenään, olkaa edelleen yhteydessä. Mullakin niitä frendejä on tossa vielä jonkin verran. Ja tällainen näin, mutta niin kuin, mä voisin luotella vaikka 4 nimeä tähän putkeen, minkä todennäköisesti kaikki tietää. Edes jollakin tavalla tai asteella. Keltä mä oisin saanut viimeksi niin kuin ekaa kertaa niin kuin viestin mulle päin ilman, että mä oisin avannut sitä keskustelua. En todellakaan itse asiassa vitu tiedä. Mä en edes uskalla, mä en edes halua katsoa mitään mun WhatsApp- tai Messengerin keskustelulogin tilanteita, että milloin olisi vittu oikeasti tommonen vahinko päässyt käymään kahvia tähän väliin. Et se, että koittakaa niinku pitää niinku kiinni noista hyvistä ja vanhoista niinku kaverisuhteista, koska niinku esimerkiksi itellä ne on tosi niinku, se suhdeside on tosi niinku semmonen, se on kestävä. Mä en halua luopua siitä, vaikka se itellä välillä on tuntunut siltä, että niinku noita kavereita ei niinku kiinnosta se niinku tää meidän niinku kaverisuhde, bla bla bla. Tai sillä niinku tuntuu, että se on niinku valmis luopuun siitä ja päästään irti, mutta itse niinku en olisi valmista tekemään, koska mä en halua luopua hyvistä tyypeistä, koska mä haluan olla niiden kanssa tekemissä niinku, no, voiko nyt sanoa aina, tai mahdollisimman pitkään, kun se vaan voi olla. Et silleen. Ja tosiaan muistakaa se, että niinku, kiire on kyllä niinku se on maailman paskin tekosyy siihen, että ei ole kerennyt, ei kellään voi olla vaan niin kova kiire, että ei kerkeä pitää yhteyttä. Siis se on ihan paskan jauhantaa, että silviisi. Tosiaan niin muistakaa soitella, viestitellä, pelatkaa yhdessä, käykää kahvilla, kylälkää toistenne tykönä ja niin päin pois. Et niin kun, se on helppo vaivaton tai yksinkertaista. Siis puhelin soitto kautta viestittelykin riittäisi. Tai sitten pelaaminen, jos ei jaksa lähteä friendien tykön otkuun esimerkiksi. Ja jos sillä on niin kun kanssa, että jos niin kun jollakin friendilläkin olisi kuka tahansa, minkä kestoinen kaverisuhde tahansa, että jos silläkin niin menee kovasti alamäkeä tällä näin, niin muistakaa totta kai niin kysellä vointia ja fiiliksiä. Mä oon kysynyt monilta esimerkiksi kavereilta, työkavereilta, ketkä ollut flunssassa ja lensuista, moi, miten menee, onks kaikki hyvin ja niin päin pois. Niin sitten niin siltä friendi-tyypiltä niin ei tunnu siltä, että se olisi niin enää unohdettu niin siis sun näkökulmasta. Ja tällä näin, niin se on tosi tärkeetä mun mielestä ainakin, että kyllä mä aina itse omasta mielestäni pyrin kyselemään aika pitkälle ihmisten jaksamista niin päin pois ja tällainen näin, mutta niinku semmoista. Tää video oli tässä, toivottavasti tykkäsit tämän tyylisestä videosta, toivottavasti ei ollut liian tylsä kautta piirisistä ja niin päin pois. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa ja kertokaa tosiaan omia kokemuksia tänne videon tekstipuolelle, niin päästä niitä yhdessä lukemaan. Vaikka mä vastaan välttämättä kaikkiin viestin, niin kyllä mä luon joka vitun ainoan viestin. Siitä voidaan olla varmoja. Tee mitään. Meitsi kiittää ja kuittaa ja nähdään ensi kerralla. Se on moro.